Morjesta! Tänään olisi aiheena tämmönen Aeroportin pään tämmönen jatkopala, minkä mä oon kehittänyt. Elikkä tän idea on parantaa tää Aeroportin virtausta. Elikkä normaalistihan tämä on tämmönen tavallaan terävä reunane. Sitten tällä mun jatkopalalla me päästään siitä ongelmasta eroon. Toki onhan tämäkin täältä sitten tasainen tää pinta, mutta tän ideana mulla on se, että tän saa sitten asennettuna niinku suoralle pinnalle. Niinku suoraan sitten näin vaan johonkin pintaan. Että olisi hienon näköinen asennus, niin tällä saa senkin asian sitten ratkaistua. Että ei ole tämmönen sitten vaan näyssä ja niin. Nyt tällä lailla rumasti. Mutta juu, lähdetään nyt testailemaan, että mitä tämmöistä oikeasti hyötyy. Tämä on siis vasta protovaiheessa, että tämä nyt ei ole niin valmis malli tietenkään tämä vielä. Mutta aika hyvällä mallilla alkaa olla jo niin kehityksen kannalta. Mutta juu, lähdetään vähän testailemaan tässä autossa, että millaista lukemaa me saadaan ilman tätä ja tämän kanssa. Testilaitteistona meillä on tää mun talvisetti, eli 4 kappaletta näitä DD Audio Redline 60E passoja. Tuo kotelo oli muistaakseni 65 litraa ja siinä on tää 6 tuuman Aeroportti. Mulla on näitä malleja on 4 tuuman Aeroportille ja 8 tuuman Aeroportillekin. Näitä mun jatko-osia, että niillekin on ne kehitteillä koko ajan. Mutta juu, vahvistimena meillä on Sound Digitalin 400.2, eli ihan älyttömän pieni vahvisti. Eli näille ei mene montaa 100 wattia nyt tehoa perille näille passoille. Se on tosi huono tämän testin kannalta, koska mitä mä nyt oon testaillut, niin tämä mun jatkopala toimii sitä paremmin, mitä enemmän on tehoa käytössä. Eli mitä enemmän menee tukkoon tää portti, niin sitä enemmän on hyötyä tästä mun lisäpalasta tässä. Eli nyt tämä ei mene yhtään tukkoon näillä meidän testeillä, eli se hyöty voi olla aika minimaalinen. Ja tämähän tulee nyt pelkästään tänne ulkopuolelle, eli tämä ei edes mahtuisi tänne kotelon sisälle. Tämä näin, niin kuin huomaatte varmaan, tää on liian iso liian leveä tuo portti. Niin me vaihdetaan pelkästään tänne ulkopuolelle tätä näin ja tehdään näin se testi. Että me annetaan olla ihan perus vaan tuo Aeroportti tuolla sisäpuolella. Ja tätä vaan vaihdellaan tässä. Lähdetään testiin kumminkin tällä vaihteeholla, eli kokonaan ilman tätä Aeroporttia. Ja sitten laitetaan pelkästään tää Aeroportin pää. Ja sitten viimeisenä vielä laitan tää mun jatkopala tänne sitten. Lähdetään testaamaan. Tää muistaakseni piikkas 54 Hz, niin lähdetään sillä testaamaan vaan tästä suoraan. No niin, eli 103,682 oli nyt meidän lukema. Nyt ilman tätä koko Aeroportin päätä. Sitten me lähdetään seuraavaksi testaamaan tällä pelkällä tällä Aeroportin päällä. Katsotaan minkä verran saadaan lisää lukua. Täällä tosiaan on se mun vahvisti. Tuolla näkyy tuo 400.2. Sound Digitali mahtuu tonne 1 DIN reikä aika helpostikin. No niin, ja sitten seuraava testi ihan tällä perus Aeroportin päällä. Katsotaan minkä verran vaikuttaa lukuun. No joo, eli samaa testiä sitten vaan. Eli ei nyt hirveästi vaikuttanut.
Mitähän se nyt oli? 136.8 kun se oli, niin ei nyt ihan hirveästi. Kymmenyksiä kumminkin tuli lisää lukua. Seuraavaksi lyön tämä mun lisäosa tuonne ja katsotaan minkä verran tämä vaikuttaa lukuun. Mä teen muuten akkuihin kanssa tämmöisiä koteloita noille LTO-kennoille ja sun muulle. Niin jos on tuommoiselle tarvetta, niin voi laittaa mulle viestiä. Mutta juu, mennään nyt testaamaan tätä. No niin, nyt olisi täällä tää mun MaxFlow lisäosa. Mä oon tosiaan nimennyt tän MaxFlowksi. Mutta joo, lähdetään tätä nyt testaa seuraavaksi. No joo, ja sitten viimeinen testi vielä. No joo, että me saatiin semmonen 0, olisiko ollut 13 desibeliä, että no jotain kumminkin. No joo, elikkäs tällä perus Airaportin päällä me saatiin lisää lukua 0,35 desibeliä. Sitten tällä mun MaxFlow lisäosalla saatiin lisää 0,13 desibeliä. Eli yhteensä lähestulkoon 0,5 desibeliä, mikä nyt on ihan hyvinkin jo. Ja tämä siis oli pelkästään tällä yhdellä Airaportin päällä. Eli jos mä teen uudestaan tämän testin vielä, niin vaihdetaan molemmat päät tähän ja laitetaan vaikka 10 kertaa enemmän tehoa, mitä nyt oli. Eli nythän tämä oli ihan älyttömän pienellä teholla tämä mun testi. Eli tämä portin virtaus oli aivan minimaalinen. Eli sitten kun saadaan lisää tehoa käyttöön, niin me saadaan isompi ero siihen äänenpaineen lukuun sitten myöskin. Koska se virtaus kasvaa täällä portissa huomattavasti. Jos mietitään tämän Airaportin ja tämän mun lisäosa välistä hyötysuhetta, niin me saatiin täällä lisää äänenpainetta tällä mun lisäosalla reilu 1/3 tähän itse Airaporttiin verrattuna. Että kyllä siinä jotakin hyötyä tästä kyllä oli sitten kumminkin siihen virtaukseen jo tälläkin teholla. Mutta joo, jos jotakin tämmönen kiinnostaa, niin pistäkää mulle viestiä, niin mä tämmösen voin tulostella. Ehkä mä teen tästäkin vielä paremman versionkin sitten jossain vaiheessa tästä MaxFlow lisäosasta. Mutta juu, jatketaan tätä testiä sitten joskus myöhemmin vähän niin kuin paremmissa puitteissa. Morjens!